Tämä tuli niin äkkiä, mutta jos kysyisit kahden kesken, niin vastaisin kyllä. May I speak? I am here by mistake. I have my own life to live. And you? Spare me. My programming is infallible. Hyvää päivää. No niinhän se on, hyvänen aika sentään jälleen. Täällä ollaan Hessun kahvila. Ja jaksokin on joku, en minä muista mikä se on, mutta ei sen väliä, koska on niin mukava olla taas täällä teidän kanssanne. No niinhän se tulee, Hessu Järvinen, tuolla varsin lentokoneella, ei kun helikopterilla. Mitä kuuluu? Minulle kuuluu oikein hyvää, kiitos kysymästä. Se on syksy saapunut tänne Jyväskylään, Suomen Ateenaan, mutta ei sen anna haitata, kun aurinko paistaa aina, joko pilven tällä tai tuolla puolen. Vähän hörppy chahvia, arvatkaas, kuulkaa kaverit, mitä. No niinpä, niinpä, kyllä te tiedätte. Nimittäin sähköpyöräilyn lisäksi on alkanut sähköautoilun aika, kyllä. No niin, rauhoittukaa. Ei nyt sentään innostuta liikaa, mutta joo, kyllä näin kuulkaa pääs käymään. Tämä on suuri sähköautonumero. Mukana on kyllä myöskin vähän muutakin, kuten myöskin Teme, joka ilmestyy varmaankin tänne jossain vaiheessa studioon. Katsotaan sitä hetken kuluttua. Mutta ennen sitä, niin, palat jo halusta varmaankin tietää, sikäli että et ole seurannut sosiaalisen median kanavia tai Suomen pääuutislähetyksiä, niin et vielä saata tietää, mikä on automerkki. Etsin tässä kuumeisesti. Ei olekaan sitä aina oikeata nappia, mutta pistetään tuollainen. Se on Kia Niro plug-in hybridi. Kyllä. No joo, kyllä. Tiedän. Se on varsin mainio laite minunkin mielestäni, mutta siis se on... No, mulla on siis pitkään ollut tässä tämmöinen projekti menossa, että mä haluaisin vaihtaa autoa, koska edellinen hyvin palvellut ja pitkään... Olikohan 6 vuotta vai 5 vuotta? 5 ainakin. Saattaa olla jo 6. 6. vuosi menossa, niin tämmönen Volkkarin Tiguan niin oli semmoinen neliveto. Semimaasturi. Hieno laite, erittäin tykkäsin sitä paljon, mutta römisevä vanha dieselihän se oli tietysti. Rauha hänen kaasuttimelleen. Mutta joka tapauksessa se nyt sitten tuli tuossa vaihdettua muutama päivä sitten, oikeastaan viime viikkoahan se oli. Niin tuollaiseen Kia Niro-malliseen vehkeeseen, ja se on tosiaan plug-in hybridi. Mä olen siis pitkään miettinyt tätä, miten tätä sähköautoilua lähestyisi, ja Hessun kahvilankin valistuneita kuulijoita tiedän sähköautoilla kurvailevan ihan siis oikeilla sähköautoilla, ei millään plug-ineilla eikä hybrideillä, jotka nekin toki hyviä ovat, ja niitäkin tiedän, että porukassa on varmasti. Mutta... miten sitä lähestyisi? Ja Teslahan, sitä on tässä tullut kyylättyä jo vuosikaudet ja seurattua keskustelua, ja, mutta ei ehkä nyt ihan ollut sen aika vielä. Erinäisistä likviditeetillisistä syistäkin muun muassa. Mutta rahaahan on pankit täynnä tietysti, että eihän sitten sinällään ongelma varmasti ole, mutta että ja 3. Tesla nyt ei välttämättä ole aivan hirveän järkyttävän superkallis enää. Toisin kuten se, onko se nyt S-malli tai mitä mä varsinkin olisin halunnut se X-malli. Mutta ehkä sitten joskus, kun mä oon yhtä suosittu kuin MKHD, mikä se on, MKBHD, niin sehän se on se amerikkalainen. Tai Casey Neistat, joka ajaa myöskin Teslalla, mutta pitäisikö mun ruveta tekemään YouTube-videoita? Se voisi olla ehkä, olisi kannattanut 10 vuotta sitten ruveta miettimään semmoista. No joo, ei raha nyt ole tässä se tausta, vaan rakkauslajiin. No niinpä, juu. Ai niin, missä? No siis tässä podcastin tekemisessä. Mutta siis joo, sähköauto. Ja mä alun perin siis niinku ajattelin, että no enhän mä semmoista plug-in hybridiä, ne ovat kalliita. Ja sitten mä rupesin miettimään, kun mä koeajoin sitä pari päivää semmoista tavallista hybridiä, joka oli myöskin erittäin loistava. Niin sitten mä rupesin miettimään, että no ei nyt itse asiassa ihan niin hirveän paljon enempää maksa. Että, ja sitten kaupan vääntö kuului siis niin kuin tämmöistä kaupan vääntö nimistä ääntä tuolta taustalta. Ja sitten niin sattuikin semmoinen hyvä tuuri, että
Tuossa oli yksi semmoinen plug-in hybridi, sopivasti esittelyauto, vähän ajettu, pari tonnia ajettu. Tämän vuoden mallia. Tämä on jännä, kun auto, niin kuin polkupyörissä on sama homma, että nyt kun me tostaan niin kuin tuossa, tai oot jo vaikka keväällä mennyt ostaa, tai kesällä mennyt ostaa, niin sä ostat jo niin kuin 2020 mallia, vaikka on 2019, että ne tulee yleensä aina sillä vähän etupainotteisesti. Niin nyt olisi ollut kyllä tarjolla semmoista 2020 malliakin, mutta ei malttanut odottaa. Mä oli pakko nyt tehdä ratkaisu tässä vaiheessa. Olisi joutunut odottaa 2 kuukautta. No, toista se on, kun tuolla Hessun kahvilan pitkäaikainen ystävä myöskin on tilannut J tuolta kaukaisuudesta, niin tilannut semmoisen auton, ja se joutuu odottamaan semmoista oikeaa sähköautoa niin tuonne ensi vuoden kesään asti. Että se on kyllä aika pitkä aika, mutta mikäs hyvähän ei odota koskaan liian kauan. Että sinällään tämmöinen pieni odotushan nyt ei ole juuri mitään. Jokaista uutta autoahan sitä joutuu varmaan aika pitkään odottamaan yleensä. Yleensä sellainenhan se vähän se tilanne tuppaa olemaan, että oli se merkki mikä tahansa. Mut joo, siis tämmönen pääsi käymään, ja nyt on tässä muutaman päivän sillä ajellut, ja mähän etupäässä siis ajan töihin edelleen sillä pyörällä, mutta siis mitä tuossa nyt on vähän muuten kurvailu ja intopinkeinä ajellut, niin siis sanottakoon, että tämä on siis ensimmäinen uusi auto mulle, että mulla ei koskaan ollut uutta autoa, että näin pitkään piti vettä virrata mäntän koskessa ennen kuin sellaiseen päästiin, niin onhan se kyllä hieno meininki. Ja polttoaineen kulutus, siitä keskustelemme ihan juuri kohta. Niin, eli siis sehän on lähestulkoon next to nothing, koska sehän, nämä hybridithän on siis, näitähän on mun käsittääkseni hybriditermillä puhutaan niin kuin ainakin kolmenlaisesta erilaisesta autosta. Eli on sellaisia ihan kevyt hybrideitä, jossa on tosi pieni ajoakku, jotka avustaa tietyissä tilanteissa liikkeelle lähdössä ja pysähtymisessä ja muussa, että se auto sammuu. Sitten on tämmöisiä, niin kuin, niistä taidetaan käyttää nimeä lataushybridi, ei siis tämmöinen plug-in hybridi, vaan se siinä välimalli, jolla mä ajoin pari päivää, kokeilin sitä, niin se on sellainen, jossa on vähän isompi ajoakku, ja sillä pääsee jo muutaman kilometrin niin kuin sähköllä, ja se ajoittain menee sillä sähköllä sen muutaman kilometrin. Ja se on tosi, siinä on siis tämä sama, että sen liikkeelle lähdöt, pysähtymiset toki hoitaa sähköllä, mutta ja jarruttaa, siis regeneroinnithan näissä on aina kaikissa, että kun jarrutat tai koustaat menemään vapaalla, niin se lataa sitä akkua. Mutta siis, että kuinka pitkään se ajaa sillä sähköllä, niin se niin kuin lisääntyy mennessä kohti sitä EV:tä, joka sitten on tietysti pelkästään sähköllä, mutta niin tämmöinen, niin kuin, sanotaan sitä nyt vaikka lataushybridiksi, niin että se itse itseään latailee, niin sellainen oli kans ihan hieno vehje. Se tosiaan säästää polttoainetta yllättävänkin paljon siinä sellaisellakin vehkeellä. Ja sitten tullaan tähän lataus- tai pistokehybridiin, niin ettei käytetä väärää termiä, pistokehybridiin, plug-in hybridiin, mikä tässä meikäläisellä nyt on kyseessä. Niin siinä taas on sitten jo suurempi ajoakku, mutta ei semmoinen jättiakku kuin sähköautossa, mutta siinä vähän pienempi. Ja se toki painaakin sitä kautta enemmän. Ja tässä nyt sitten se peitsen vääntö ja taitto sitten aina, että minkälaista se sun ajo on, että tarvitko sä sellaisen itsestään lataavan lataushybridin vai tämmöisen pistokehybridin, että kumpi sulle on niinku tavallaan parempi. Ja mulla ei nyt siitä ei ole näkemystä, että missä tilanteessa se on parempi kumpikin, mutta niinhän ne sanoo, että jos sä ajat pitkää siivua moottoritietä, niin näin olen nähnyt tällaisen statementin, että silloin sulla sellainen lataushybridi, joka itse itseään lataa, ei lataa töpselistä, niin olisi hyvä. Jos sulla on paljon sellaista lyhyttä ajoa, että sä ajat kaupungissa ja muuten, niin silloin tämmöinen pistokehybridi olisi hyvä. Ja mä ehkä jollain tasolla ymmärränkin sen hyvin, koska se on parhaimmillaan se lataushybridi siinä pitkässä matkassa, koska se ei tuo niin ehkä sitten suoraan vai jos viivaisesti sitä etua siinä kaupungissa, koska se käyttää sitä bensamoottoria siinä kuitenkin. Toisin kuten taas tämmöinen plug-in hybridi, joka ilokseni
menee aina oletuksena EV-modessa, eli siis niin kuin sähköauton modessa. Tämä ainakin tämä meikäläisen auto. Ja tota niin, se käyttää sitä sähkö- tai korjaa bensamoottoria näin kylmillä keleillä auton lämmittämiseen. Eli se saattaa lähteä hörisemään ja lähteekin, kun mä tuosta pihasta lähden, mutta se voima sinne pyöriin välittyy siitä sähkömoottorista. Tietysti jos survasee kaasun pohjaan, niin se huomaa, että oho, nyt toi hullu haluaa mennä kovaa, ja sitten se antaa niinku tehoa molemmista moottoreista. Mutta jos ajaa sillä ekologisesti, rauhallisesti, kiihdytellen, mitä muun muassa Kiasta sanotaan tuosta Nirosta, että se on niin laiska auto, että se on sen miinuspuoli, että se ei ole mikään raketti. No eihän se olekaan, mutta kyllä sekin kiihtyy, jos sä laitat sen sportmodeen, sen vaihteiston ja painat kaasua, niin silloin se syöttää bensaa ja sähköä ja vaihtaa vähän rämäkämmin, niin kyllä se nyt se lähtee, mutta ei se nyt mikään tykki ole, on se totta. Mutta jos sä ajat, niin kuin, ajat silleen niin kuin rauhallisesti, niin se menee sillä EV:llä niin kuin tosi hyvin, ja sitten se käy tyhjäkäynnällä se moottori lämmittääkseen sitä autoa. Ilmastointi on asetettu johonkin tiettyyn vaatimukseen, niin se sitä sitten koittaa ylläpitää. Ja tota, niin se on eilen esimerkiksi niin oli tuommoista kaupunkiajoa tässä lähialueella 50 kilometriä, niin kulutus oli 1,2 litraa satasella. Ja mä lataisin tuolla kokeeksi tuolla toisessa päässä kaupunkia latausasemalla sitä vähän aikaa sitten, niin tota, ei siinä nyt sähköllä sinällään mitään ongelmaa olisi ollut, vaikka jos ei olisi ladannutkaan sitä, niin olisi se varmaan lähes koko matkan mennyt, tai varmaan koko matkankin olisi mennyt sähköllä. Että kyllä se näiden lyhyiden kokemusten perusteella nyt näyttäisi siltä, että se range sillä sähköllä oikeasti on sitä 50 kilometriä siellä. Ja sillähän pääsee 120 muistaakseni sillä sähkömoottorilla, että sinällään, jos ei ole tarvetta sitä auton lämmitykseen esimerkiksi vaikka kesällä, niin veikkaisin, että se menee aika puhtaasti sähköllä. Mä en tiedä, pyöriikö ilmastointi sitten sähköllä. Että jos se vaatii sitä kompressoria, niin tota, sehän tietysti syö sitä rangeen. No sitten tästä oli keskustelua tuolla Facebookissa kavereiden kanssa, joilla on näitä autoja myöskin, niin just tästä, että miten nämä autot niinku käyttäytyy, että missä tilanteessa ne hybridit laittaa sen moottorin päälle. Ja tämmöisen pitkän journalistisen tutkimuksen niin tulos on se, että näitä on niinku, näitä plug-in hybrideitä on niinku kahta tai kolmea erilaista niinku mallia. Esimerkiksi Outlander, eli Mitsubishi Outlander PHEV, niin tota, kuulema tekee niin, että se lämmittää sitä autoa myöskin sähköllä. Eli siellä on siis tämmöinen sähköllä lämpiävä elementti, jolloin se ei kylmässäkään kelissä laita moottoria käyntiin, jos ei sitten ole tosi kylmä. Ilmeisesti näin mä olen ymmärtänyt. Sitten käsittääkseni Volvossa on sellainen feature, varmaan Mersussakin saattaa olla, että tota, ja Volkkarissakin, niin tota, että siellä on webasto, koska ne saattaa olla siis diiseli-sähköhybrideitä silloin. Niin tota, ne laittaa webaston päälle silloin, kun tarvetta on sille lämmitykselle, eli ei käytä sitä auton moottoria. Sitten on tämä Niron tyyli, eli kun on tämmöinen bensiini-sähköhybridi, niin käytetään sitä polttomoottoria sitten siinä lämmitykseen, koska se jäähdytysvesi kierrätetään sieltä jostain pakoputken ympäriltä ja se saadaan nopeasti lämpiämään, niin silloin saadaan lämmitettyä se vesi ja sitä kautta kabiiniin sitten lämmitystä ilmaa sen perusteella, mitä kuljettaja on sinne valinnut. Mutta muuten mennään sitten sähköllä. Ja toki sitten, kun se siinä Nirossa hyrskyttää se moottori, niin toki se sitten lataa myös samalla sitä akkua. Elikkä, mutta se, että se varmaan vie sen verran enemmän kuitenkin sähköä se ajaminen, kuin mitä se lataus tuottaa, että se ei niin kuin sinällään vaikuta mihinkään rangeen hirveästi. Ehkä se vähän tota hidastaa sitä akun niin kuin heikkenemistä sitten siinä ajaessa. Näin se varmasti on. Mutta tota, tämä oli semmoinen yksi juttu, mitä mä en niinku, no ehkä mä en tehnyt niin tarkkaa researchia millään tavalla, että mä olisin niinku tiennyt, mitä tämmöistä edes odottaa niinku mitenkään. Mutta niinku, ei ollut niinku selvää toi. Jotenkin mä ajattelin, kun siinä vaihekepin vieressä on semmoinen nappi, millä sä voit valita, että okei, onko tämä nyt EV-modessa, eli electric vehicle, vai onko tämä tämmöinen HEV-mode, eli hybrid electric vehicle. Niin tota, mä ajattelin, että jos mä paan tuon tuolle EV:lle, niin se on sitten EV:llä, mutta
sitten selvisi, että täällä onkin tällä lailla. Ja sitten kun tästä keskusteltiin, niin kävi ilmi, että tämmöisiä tapoja on sitten useampiakin. No sitten, että mikä on tietysti optimaalisinta, niin se on tietysti mielenkiintoinen kysymys, että onko optimaalista lämmittää sitä autoisella sähköllä? Ei välttämättä, koska se syö sitä rangea. Tai että mikä on tavoite. Tietysti sen ymmärtää, että jos on kaupunkeja esimerkiksi jossain niin kuin Euroopassa, missä ei saa ajaa enää polttomoottorilla jossain tietyllä alueella, niin se on tietysti vähän tyhmää, jos sä menet sinne tommosella ja sulla on niin kuin EV-mode päällä, mutta se käy kuitenkin se moottori sitten jostain tämmöisestä syystä. Et siinä mielessä sen ymmärtää tietysti joo, että se on varmaan siinä tilanteessa järkevää. Mutta taas sitten tämmöisessä tilanteessa, missä se vie sen lähes mittaamattomissa olevan määrän sitä polttoainetta lämmittääkseen sitä autoa, eli tosi vähän, niin se on taas toisaalta kätevää, että se range sitten kuitenkin riittää, että sä pääst, niin kun, pystyt ajamaan sen 50 kilsaa sillä sähköllä sitten kätevästi. No sitten jos menin tuossa vähän pitemmälle, niin 200 kilsaa vähän päälle ajoin, niin sitten se kulutus nousi tuonne 3,8, eli sehän lähtee tosiaan sillä EV-modella liikkeelle ja mennään sähköllä niin pitkään, kun sitä riittää sillä sopivasti. Ja sitten kun siellä on 10% akusta, niin se sanoo se auto, että nyt mennäänkin heavy modeen, eli hybrid electric vehicle. Ja sitten se rupeaa toimimaan silleen niin kuin normaalit semmoiset lataushybridit, jotka itseään lataa niin koko ajan. Niin se toimii silleen. Tuossa Nirossa ei ole sellaista featurea, että sä saisit pakotettua sen niin kuin lataamaan sitä, vaan sitä moottoria tai sitä sähköakkua. Ajaessa. Eli se ei mene sellaiseen moodiin koskaan, että sä voisit niinku ajatella, että okei, lähden tästä ajelemaan EV:llä Helsinkiin. Sitten kun se loppuu se sähkö, niin sanon sille, että lataapas akut täyteen, että voin sitten Helsingin päässä ajaa vaikka EV-modella taas. Niin sellaista ei ole tossa ainakaan. Mä en tiedä, onko jossain hybridissä sellainen ominaisuus sitten, mutta tossa se menee niin, että sä sitten latausasemalla lataat sen täyteen. Muuten se pyörii semmoisena normaalina hybridinä. Ja mun mielestä toi on, no voi olla, että on biasoitunut näkemys, koska on tuollaisen auto-omistaja, mutta mun mielestä toi on aika kätevä tapa, miten toi toimii. Ainakin nyt tuntuu siltä tällainen niin kuin lyhyen kokemuksen perusteella, että mä voin ladata sitä kotona tai sitten jossain julkisella latausasemalla ja se menee sähköllä 50 kilsaa, 55 kilsaa sitten hybridinä ja mä voin sitä ladata, kun mä haluan niin kuin. Ja sehän on siis järkevää, että lataa sitä aina kun mahdollista, koska sillainhan sitä säästää sitä polttoainetta ja luontoa ja rahapussia, koska sitä polttoainetta ei sitten mene, kun se joku hassu muutama litra. Näin. Mutta joo, no sitten kotiin liittyen, niin tilasin siinä samassa yhteydessä myöskin samaan syssyyn semmoisen latausaseman tuonne alas. Tästäkin on paljon keskustelua, että miten niitä hybrideitä nyt sitten ladataan siellä kotona. Niin no, niitähän ladataan töpselistä. Pääsääntöisesti varmaan monet lataa vaikkakin kaikissa ohjeissa ja kaikissa paikoissa sanotaan, että se on vain tilapäistä latausta varten. Elikkä mä en tiedä. Volvossa on käsittääkseni sellainen laturi tai piuha. Sehän on siis vähän semmoinen niin kuin kaapeli, jossa on semmoinen iso tietokoneen muuntajan näköinen mötikkä välissä. Ja se sopii siis se toinen pää siihen autoon ja toinen pää tavalliseen sukotöpseliin. Ja niin siinä välissä on sitten semmoinen lataussäädin tai mikäli onkaan semmoinen automaattilaatikko. Kiassa se on semmoinen, että siinä palaa valot ja lukee, että mitä se tekee ja paljonko menee virtaa ja muuta. Ampereita näyttää siis. Tai siis kiinteä luku, että paljonko se ottaa. Ja sitten Volvossa on siis käsittääkseni semmoinen, että sitä pystyy jotenkin säätämään, että montako ampeeria se ottaa, 8.13 vai mitä liian 32.16. Niin semmoisella ei ole siis tarkoitus jatkuvasti ladata, mutta monet sillä lataa. Ja miksi ei ole tarkoitus? No, tavalliset kotitalouspistorasiat eivät ole suunniteltuja semmoiseen pitkäaikaiseen lataukseen. On sitten se taas, että onko tuommoinen hybridin lataus, joka kestää semmoisesta töpselistä noin 4 tuntia tai jotain, niin onko se nyt sitten pitkäaikaista latausta tai virranottoa? Ei varmaan, jos vertaa johonkin Teslan tai muun Volkkarin sähköauton lataukseen, niin joka ottaa paljon enemmän kilowatteja siitä. Mä en tiedä, minkä kokos niissä on, tai onko niissä joku 200 kilowattia tai paljonko niissä on se akun koko tuommoisessa oikeassa sähköautoissa. Mutta tuossa meikäläisen autossa taitaa olla joku. Olikohan se 8,9 kilowattia se akun koko, niin
se yksi vaihe virralla, niin se menee jossain vähän reilussa 2 tunnissa täyteen, että 16 amperilla. Mutta siis se, että se töpseli ei ole siis suunniteltu semmoiseen jatkuvaan rajuun virranottoon, ja se alkaa kuumiamaan ja pahimmassa tapauksessa voi sulaa tietysti ja syttyä palaamaan. Et se on se huonoin feature tai huonoin tapaus. Ja meikäläiselläkin on tuolla autokatoksessa se töpseli, joka on siellä ollut 20 vuotta ulkona. Ja on vähän semmoinen, että lähteekö se irti seinästä, kun vetää piuhan sitä irti, niin on se vähän ehkä semmoinen, että no joo. Ja sitten ehkä, no okei, jos nyt nämä kaikki, että sulla on uusi töpseli siellä ja uusi talo ja kaikkea, niin todennäköisesti ihan fine, ei sun tarvitse välittää, se varmaan pärjäät sillä. Mutta sitten tulee tämä, että no onko se nyt sitten kätevää, kun sulla on niitä latauskaapeleita siellä autossa 2, yksi niitä julkisia pönttöjä varten ja yksi sitten tätä tämmöistä sukotöpselilatausta varten, niin sun pitää, kun sä pysähdyt kotiin joka päivä, tai kuinka usein jatkaa, niin aina sitten hypätä ulos autosta, mennä peräluukulle, kaivaa se piuha sieltä ulos, mennä seinän viereen, laittaa töpseli seinään, laittaa töpseli autoon. Versus sitten se, että sä vaan ajat siihen kotiin, hyppäät ulos autosta, otat sen töpselin tai sen piuhan siitä seinästä ja laitat sen autoon. Eli se on vähän niin kuin semmoinen julkisen Tesla Superchargerin tyyppinen tapaus. Ja siis niitähän on siis on Webastolla ja on Defalla ja on vaikka kellä niitä latausasemia. Ne on semmoisia niin kuin hienompi nimi vaan semmoiselle järeemmälle töpselille, joka ei näytä töpseliltä vaan semmoiselta laatikolta. Eli se kytketään tuonne, no en tiedä vielä miten se kytketään, mutta todennäköisesti haarotetaan tästä töpselisysteemistä, mikä tuolla alalla on ja sinne menee tuonne autokatokselle, mullakin semmoinen 3 piuhaa, 16 ampeeria, sinne menee niin kuin sulake on 16 sinne töpseleille, niin semmoisen perään se kytketään. Ja mä luulisin, että sieltä tulee semmoinen Defan asema, mikä on sellainen pönttö, mistä lähtee kiinteä kaapeli, jonka toisessa päässä on sitten tämä Type 2 kaapelin pää. No sitten tämäkin on mielenkiintoinen tämä, että näitä latauspiuhoja on sitten monenlaisia, että käsittääkseni Mitsubishi käyttää niin kuin Type 1 kaapelia, joka on semmoinen pikkusen erinäköinen pää, siis auton puoleisessa päädyssä. Kaiketi latausasemissa yleensä on joku tietty standardi, tai sitten siellä on useampi pää erilaisia. Sitten mä en tiedä, käyttääkö Tesla omanlaistaan, vai käyttääkö ne tätä Type 2, nyt en tiedä. Mutta tämä Type 2 tyyppinen rööri siellä auton päässä on vissiin se yleisin tällä hetkellä. Eli nyt jos siitä munkin pöntöstä tulee kiinteä kaapeli, jonka toisessa päässä on Type 2 ja toisessa päässä ei ole mitään, kun se lähtee suoraan sieltä pöntöstä, niin todennäköisesti sillä voi ladata jotain muutakin autoa tulevaisuudessa kuin nykyistä. Jos taas käy niin, että se autossa oleva töpseli onkin erilainen, niin sitten se koko pönttö menee vaihtoon tietenkin. Et siinä mielessä se on vähän tylsä. No, Defalla on myös sellaisia, missä sitten on niin kuin töpseli siellä seinänpuoleisessa päädyssäkin. Ja sä voit sitten semmoisen vähän samanlaisen kaapelin kuin mikä sulla siellä autossa todennäköisesti on sitten, kun sulla tämmöinen hybridi on, jolla sä siellä ulkona Esson pihassa lataat sitä, niin samanlaisella kaapelilla voit sitten ladata kotona. No, tätä mä mietin, että okei, no se on periaatteessa ihan fine. Oikeastaan se olisi vähän ehkä parempi. Mutta, miten se sitten pysyy siinä seinässä se kaapeli, että jos joku pitkä kynsi vie sen siitä. Koska noihan maksaa niin kuin toista sataa noin kaapelit kappale. Enemmänkin varmaan riippuen pituudesta ja älystä ja kaikesta, kun ne ei ole mitään niin kuin pelkkää kuparikaapelia, vaan siellä on jotakin älyä siellä kaapelissa. Niin sitten lukittuuko se siihen jotenkin se kaapeli, koska normaalissa lataustilanteessahan se lukittuu siihen autoon. Ja se lukittuu myöskin sinne julkiseen latausasemaan, kun sä laitat sen latauksen päälle ja varsinkin jos laitat ovet lukkoon autosta, kun laitat, niin silloin se lukittuu siihen. Miten se sitten tässä, että kun mä otan sen autosta irti ja jätän sen tuohon roikkuun, koska se olisi juuri se idea, että se saa roikkua siinä, että ei mun tarvii aina kaivaa sitä jostakin sitä kaapelia. Niin mikä siinä on sitten meininki? Että on aika monenlaista kiemuraa ja mä mietin tässä sitä, että tavallaan tässä on tämmöinen digitalisaatio tapahtuu tässä autossakin, jos semmoista termiä voisi käyttää niin kuin tässä mennessä kohti tätä sähköautoa, että täytyy olla hirveän niin kuin kiinnostunut tavallaan sitä
tästä kaikesta, että voi ottaa sitä selvää. Joitakin ihmisiä voin kuvitella, että ei kiinnosta niin kuin yhtään tämmöiset asiat. Ja miten ne sitten pärjää noiden piuhojen ja latausasemien ja asioiden kanssa, en tiedä. Varmaan ihan hyvin. Ehkä mä oon vaan liian kiinnostunut kaikesta tämmöisestä tekniikasta, niin mua sitten niin kuin tavallaan askarruttaa ja tutkin näitä, tai mietiskelen näitä tämmöisiä monimutkaisia kiemuroita. Toisaalta jos sä ostat jonkun auton ja saat siihen ne piuhat ja asemat, niin nehän toimii sitten sulla ihan mainiosti ja ei sun tarvitse hirveästi välittää. Paitsi sitten, jos sä meet johonkin julkiselle latausasemalle, niin täytyy olla käsitys siitä, että minkä firman asema se on ja miten siihen niin kuin autentikoidutaan vai autentikoidutaanko siihen mitenkään. Kun näitähän on näitä julkisiakin asemia, sitten on ilmaisia, jossa ei ole mitään niin kuin autentikaatioa, sen kun vaan menet siihen, että töpseli seinään ja toinen auto ja virta lähtee valumaan sinne autoon tai sähkö. Sitten on sellaisia maksullisia, jolloin sun täytyy jotenkin autentikoitua siihen, että osataan laskuttaa sua. Puhelinapsilla yleensä tai semmoisella NFC-tagillä on toinen vaihtoehto, että sulla on sitten hirveä avainrenksullinen semmoisia NFC-tägejä sitten roikkuu roudari vitjassa tuossa vyöllä, kun lataillet autoissa jossain tuolla maailmalla. Eli siinäkin pitää olla vähän niin kuin selvillä, paitsi sen lisäksi myös, että täytyy olla selvillä varsinkin sähköautoilijan, jos sulla ei ole hybridiä, niin että missä niitä on niitä asemia ja muuta. Et kyllä sitten niin kuin äkkiä ajateltuna tulee aika hankalaa sitä autosta, mutta ehkä se sitten myöskin palkitsee se semmoinen, jos sulla on ihan puhdas sähköauto, se nimittäin se ajofiilis on jotain, se on näinkin lyhyellä kokemuksella ja ei edes oikealla sähköautolla, vaan hybridillä, niin tuntuu siltä, että on kyllä pikkasen antiikkista toi niin kuin polttomoottorilla ajaminen, että voi jestas. se niin kuin tuntuu semmoiselta, se on niin mahtava se, vaikka tossakin niin kuin, ei nyt ole mikään Tesla-kysymyksessä, että se vääntö olisi jotenkin mammuttimainen, mutta se, kun se on se vääntö siinä sähkömoottorissa omanlaisensa, ja kun se lähtee äänettömästi liukumaan vaan niin kuin, se auto, se on niin kuin, se on semmoinen skifi-kokemus jotenkin, sitä on vaikea selittää, niin kuin, enkä mä tiedä, kokeeko tietysti kaikki sen samalla tavalla, mutta musta se tuntuu todella skifiltä jotenkin se homma, ja voin kuvitella, että sit kun sulla on se oikea sähköauto, että sun ei tarvi niinku ikinä kuunnella sitä pörinää enää ollenkaan, niin se varmaan niinku vielä rajummin muuttaa sen niinku käsityksen maailmasta ja autoilusta tai liikkumisesta. Kun tätä debattia käydään tietysti tässä, että no mikä se on se tulevaisuuden tapa liikkua, onko se nyt joku kaasu vai sähkö vai mikä se on, niin jotenkin tuntuu toi, siis tuommoisena fiilispohjalta niin toi sähkö tuntuu semmoiselta niin kyllä tulevaisuuden jutulta. Kyllä mä ymmärrän sen, että kaiken maailman haja-asutusalueella ei ole niin näitä latauspisteitä, eikä mä nyt puhu ollenkaan niin siitä, vaan mä puhun enemmänkin tämmöisestä niin fiiliksestä ja siitä, että jos se on mahdollista, niin se on mahdollista ja that's it. Enkä siitä, että tuleeko se nyt oikeasti se vallankumouksellinen, kaikki ajaa sähköautolla. Se fiilis voi olla semmoinen, että se johtaa siihen, että alkaa tulemaan enemmän ja enemmän niitä ja markkinat saturoituu niistä autoista. Nyt se on vähän vielä, ehkä vieläkin, niin hassua kuin se on, niin vähän semmoista harvinaista, ehkä. Mä ainakin tien päällä kun katsoo autokantaa, niin onhan se vähän vielä. Ja ne on ehkä vähän vielä kalliihkoja, ne autot. Että nyt jos ajatellaan, että jos ensi vuonna astuu voimaan tämä EU:n uusi kireämpi sääntely tästä hiilidioksidipäästöistä ja autotehtailla on vaikeuksia tuottaa semmoisia polttomoottoriautoja, jotka niitä täyttäisivät, niin ne alkaa tekemään nyt kilvan näitä sähköautoja ja hybridiautoja, niin tämä muuttaa varmasti sitä niin kuin rakennetta, sekä hintarakennetta että niin kuin autojen omistusrakennetta tai tämmöistä, niin kuin, mitä autoja on. Nyt niitä on tarjolla sen verran vähän ja kysyntä on kovaa kuitenkin maailmanlaajuisestikin, niin kuin nähdään siitä niistä odotusajoista esimerkiksi, että niitä joutuu venaan niin kuin ihan hulluna niitä autoja. Akkujen tekemiseen menee niin kuin omat resurssinsa ja raaka-aineensa ja niiden saaminen on haastavaa saattaa olla ja muuta. Niin en tiedä. Se on niin kuin, mutta omakohtainen kokemus on kuitenkin tämmöisellä hyvin lyhyellä kokemuksella vielä. Me varmaan seurataan tässä niin kuin Hessun kahvilassakin tätä sähköautoilun maailmaa, kuten olemme loputtomasti ja
pitkäjänteisesti seuranneet tota, niin polkupyöräilyä, sähköpyöräilyä ja tota, erilaisia gadgetteja tässä. Tänään ei muuten jankattu yhtään Polarista eikä tota, niin Garminista. Pitäisiköhän jankata vähän aikaa, niin ei nyt enää. Puhutaan nyt vaikka tästä vaan tänään. Niin tota, tämä on niinku mielenkiintoinen. Mä mielelläni kuulisin teidän näkemyksiäni tästä ja voitte laittaa palautteita hessunkahvila@gmail.com osoitteeseen vaikka tota, niin tekstiä tai audiota, kaikki käy. Se on nimittäin kivaa kuunnella joskus muitakin ääniä täällä kuin oman pään sisältä kuuluvia. Mutta joo, tota, se on niin kuin se on tollanen keissi toi, ja tota, tosiaan ajatus oli ensin astua niin kuin varovasti tähän sähköautoilun maailmaan semmoisella lataavalla, itse lataavalla hybridillä, mutta se keikahti sitten kuitenkin tänne pistokehybridin puolelle, ja täytyy sanoa, että en ole kyllä yhtään niin kuin katunut sitä ratkaisua, että jotenkin onhan se selvääkin, että se on lähempänä sitä oikeata sähköautoa, mutta ehkä uskallus ei kuitenkaan riittänyt eikä tarjontaa ehkä nyt ollut sit sellaisessa autoluokassa rahapussille sopivasti, mikä olisi ollut sitten tota, tämmöisen täyssähkön niin kuin, mukaan tulo tähän kuvioon. Mä yritän tässä samalla näpsytellä tuota mun Stravaa, niin kun mun piti katsoa, että paljon mä oon ajanut tuota pyörällä, tossa se on. Niin tota, ja sitten mulla on semmoista tää niin kun ajaminen, että on paljon tilanteita, missä se olisi aika haasteellista niin kun ajaa ihan puhtaalla sähköautolla, ainakin vielä. Näin mä ainakin uskon. Ja toinen asia on sitten se, että mä tarvin tota peräkoukkua tohon autoon. Ja mä en tiedä, varmaan sen saa kyllä kaikkiin sähköautoihinkin nykyään jo. Mutta on vielä jopa hybrideitä, mihin ei saa. Esimerkiksi mä kattelin tota Hyundai Ioniqia, niin tota, siihen ei muistaakseni ole saanut. Tohon saa, tohon Kia Niroon. Toi ei ole neliveto tietenkään, mutta mä nyt uskon, että aika monet vetää tommosia venetrailereita niinku noilla etuvetoisillakin. Onhan mäkin sitä vetänyt joskus. Nyt vaan nyt kaksi viimeistä autoa sattuu olleet tota, niin nelivetosia, niin sitä tässä on, niin aina pohtii, että näinköhän sitä pärjää tuolla, mutta todennäköisesti pärjää ihan hyvin. Ei ole hätää. Hessu, hyvä, rauha, ei mitään. No niin, rauhoittukaamme hieman. Terve, olen Sampo Metsäliitto Mäntän konttorista. Aina kun istun paskalla, kuuntelen Hessun kahvilaa. Näin se on. Joo, eli tämmönen tarina siis Hessun kahvilassa tällä kertaa. Tosiaan pistä osoitteeseen hessunkahvila@gmail.com osoitteeseen postia ja palautetta, mitä mieltä sä olet sähköautoista ja maailman menosta muutenkin. Ja 1449 kilometriä on näköjään mittarissa tällä hetkellä Trek Powerfly vitosessa. Joo, ja Trek Domani SL5 Disc maantiepyörässä 454 kilometriä tältä vuodelta, että tuota tämmönen keissi, 3000 kilometriä lähestyy pikkuhiljaa, mikä oli tavoitteena tälle vuodelle, mutta kyllä siihen saa vielä leipoa ihan tarpeeksi. Mutta kyllä toi tuota, no, jos nyt sitä silleen tarkastelee, niin meikäläisen hiilijalanjälki varmaan, niin kuin, vaikka onkin 47 numeron kenkä, niin tota, alkaa vähän pienenemään tässä pikkuhiljaa, kun tuo sähkö valtaa alaa tässä liikkumisessa ja etupäässä myöskin tuolla takapäässä ajaa polkupyörällä. Mutta hei, minusta tuntuu siltä, että kahvilan porstuan rappusilla joku sillä jo kolkuttelee. Kuulenko minä oikein? Halo? Halo? Täällähän käy ukkonen, herranjumalainen, sataa. Mitäs tämä on? Mielenkiintoista. Jäämme kuuntelemaan. Tässä Teme ja Apupaja. Morjens. Jos ihan väärin muista, niin viimeksi puhuttiin jostain resyklinnistä, eli kierrätyksestä. Ja kyllä. Tavaran alkuperäinen haltija, omistaja pääsee siitä
tavarasta eroon silloin, kun se on muuttunut sille alkuperäiselle omistajalle sitten niin kuin tarpeettomaksi tai hyödyttömäksi syystä tai toisesta. Silloinhan sitä tavaraa laitetaan pois. Kaatopaikka on tietysti yksi paikka, mikä voi aina kaataa asioita, mutta jos tavara on käyttökelpoinen pienellä korjauksella tai käyttökelpoinen jollakin pienellä muutoksella tai jotain muuta, niin silloin se kannattaa ainakin minun mielestä kierrättää. Ja kirpputorithan on aika näppäriä paikkoja siihen että ihmiset kierrättää niin kuin henkilökohtaisia tavaroita ja perheen tavaroita ja pienen yhteisön tavaroita sieltä sitten niin kuin uusiokäyttöön, kuka sitten mitäkin asioilta keksii. Elektroniikkaa kulkee jonkun verran, on tullut tarpeettomaksi pienet UPS-laitteet, eli keskeytymätöntä sähköä ja niistä kun on akut loppunut ja niitä ei haluta enää huoltaa, taikka niiden sopimusaika on loppunut taikka näin, niin ne lähtee sitten kiertoon. Valitettavan paljon menee ihan tuonne sitten niin kuin romuksi, ihan täysin käyttökelpoista tavaraa. Juurikin tuossa sain niin kuin äärimmäisen edullisella hinnalla hommattua pari semmoista pientä UPS-laitetta, jolla niin vaikka perinteisen PC-koneen saa pyörimään sen 10 minuuttia, että kerkiä sammuttelemaan kaikki systeemit, etteivät sitten häviä pitti taivaaseen, niin semmoisella 10-20 euron panostuksella niistä sitten tuli äärimmäisen toimivia työkaluja sitten pieniin tarpeisiin, mitä nyt tässä itsellä on. Myyntiin minä en tee niitä, mutta olkoon tämä nyt sitten vaikka vinkkinä muille. Samalla tavalla niin kierrätyshenkisesti niin kaikki muistaa semmoisen aikakauden, kun, ja on niitä nyt vieläkin, oli semmoisia mustia olkalaukkuja oli sitten läppäreitä ja oli hiiriä ja oli projektoreita ja sun vaikka mitä kannettiin niitä sitten paikasta toiseen ja jotkut rahasit ja jopa perässään pienessä matkalaukussa ja näin. No näidenkin aikakausi rupeaa pikkuhiljaa olemaan pois. No, vehkeistä on tullut lähinnä semmoisia, että ne mahtuu sitten povitaskuun, takataskuun, takaetutaskuun, taka ylipäätänsä kämmenelle. Että pieneksi ovat menneet, eivätkä sillä tavalla tarvitse enää sitä niin kuin suojalaukkuja. Projektoreita enää ei kovinkaan paljon tarvita, joka ikisessä nurkassa rupeaa olemaan kuvaa liikuttavia juttuja, eli tämmöisiä LED-telkkareita toimivat useimmiten myös sitten erillä tavalla näyttöinä, ja näitä voi sitten presentaatioissa käyttää näppärästi. Suojakassit ja nämä vehkeet, niin ne on vähän lähtenyt sitten niin kuin kiertoon, ja paljon firmoissa makaa tietysti varastoissa, kun niitä ei ole sitten haluttu tai ymmärretty sieltä sitten pois. Ai miksikös minä näistä puhun? No ihan sillä, että kun ainakin minulla täällä apupajassa niin on sen 7 erilaista pientä juttua ja on osia siihen ja on osia tähän ja nuo kuuluu, tarvikkeet kuuluu tonne ja näin. Ja sitten kun on tämmöinen mobilisoitunut yksikkö myös sitten niin aina ajoittain, niin niitä on yksinkertaisesti paljon näppärämpi ottaa kokonainen kassillinen tietyn sortista tavaraa mukaan. Eli tuossa ylähyllyllä on rivikasseja, joiden sisältö sitten vaihtelee vähän eri tarpeiden ja asioiden mukaan. No mustia kasseja kun on rivi, niin valkkaapa niistä sitten nopeasti sitten sen oikean. Ja aikani mietittyäni niin päädyin siihen, että tilasin eräästä putiikista 100 kappaletta eri värisiä avaimenperiä. Avaimenperiin on näppärä sitten kirjoittaa joko käsin tai sitten tuommoisella tarratulostimella sitten sen kassin sisältö. Ja sen kun laittaa saman värikoodin vaikka molemmille puolille kassia, niin se on sitten helppo löytää. Silmä osaa etsiä värin ja sitten tietystä väreistä on sitten helppo sitten lukea sitten, että ai niin tuossahan tuo kassi onkin. Ja sitten koaksiaalilla liittyvät mukaan sitten reissuun. Näin. Erilaisia pussukoita, muitakin pussukoita on tässä tullut sitten tämmöisiä niin kuin läppärikasseja eräälle. Kun näytin tämmöistä, että tämmöinen nippu tuli, niin hän heti välittömästi keksi siihen soveltavan tarkoituksen. Eli pieni laturi, jota hän haluaa kuljettaa autossa, mutta ei halua, että se pyörii siellä ympyrää, niin hän halusi laittaa sen tämmöiseen pieneen pussukkaan ja se sopi hänelle oikein loistavasti. Ja käsipäälle kaupat siitä sitten tehtiin. Kaikki olivat tyytyväisiä. Palataanpa takaisin hetkeksi siihen alkuperäiseen ajatukseen. Kierrätys. Eli joskus joku tavara on tehty, sen pääasiallinen käyttötarkoitus on päättynyt, se laitetaan kiertoon ja kierrossa sitten keksitäänkin sille tavaralle uusia käyttökohteita, vaikka sitten se alkuperäinen käyttökohde yhtä lailla, mutta sitten uudessa paikassa. Jotenka
tehdyllä tuotteella, niin sen elinkaari tulee pitenemään, kunnes se sitten rupeaa olemaan niin kulunut, että sitä ei enää voi sitten enää kierrättää. Ja siinä vaiheessa voidaan ajatella, että ehkä sen käyttöikä ja aika on sitten loppunut ja näin voidaan sitten lopullisesti se hylätä. Kotiautomaatio ja IoT ja sun maikkaa mitä niin on. Sitähän on puhuttu tässä nyt jo pitemmän aikaa sitten kaikenlaisesta turvallisuudesta, kyberturvallisuudesta ja nyt ne murtautuu jo sitten jo langattomia pitkin ja voi voi sitten. No tietysti kohteena on yritykset ja muut tämmöiset, joilla on enemmän salaisuuksia, mutta en minä sano sitä, etteikö sitten myös yksityiset henkilöt ja yksityiset kodit ole myös yhtä lailla sitten niin moisen niin uhan kohteena. Siinä mielessä erilaiset valomuurit ja muut systeemit, Hessuhan näistä tietää jo paljon paremmin ja osaisi varmaan meille kertoakin, että mikä olisi hyvä tämmöiselle tavalliselle tallaajalle. No, 5-6 vuotta sitten ostin itse asiassa parikin kappaletta semmoisia lattialla itsekseen kulkevia, omalla navigoinnillaan kulkevia pölynimureita, siis nimenomaan imureita, ei mitään lattian lakaisemia, vaan pölynimureita. Kehitys kulkee niissäkin ja toinen niistä sitten aikanaan sai sitten uuden elämän, sitten toisaalla vaihtui uudempaan malliin. Alkuperäinen oli Tossu ja toisesta tuli Tossu kakkonen. Tässähän sitten kävi vuosien varrella sitten sillä tavalla, että kun he päivittäin lattioita tuolla hinkkasi tuolla pääasunnossa pääkartanolla, niin kyllähän sitä tietysti osat kuluu ja YouTubesta on sitten näppärä katsoa, että mitä tämmöisessä tilanteessa sitten tehdään ja sitten aikaan saatossa ja viitseliäisyydessäni ja joutessani ja muutenkin asioiden sopivasti osuessaan kohdalleen sain jopa aikaiseksi, että molemmista näistä minun robotti-imureista oli navigointilaiset moottori, pyöritysmoottori oli sitten sammunut ja näihin molempiin nyt sitten vaihdan tämän moottorin ja nyt meillä on sitten kaksi jälleen toimivaa automaatti-imuria. Mitään täydellistä työtähän ne eivät tee käytön poissalon aikana, niin on huomattu se, että kyllä sitä vaan pölyä tahtoo keräytyä, vallankin kun on kotieläintäkin tuossa. Niistä on siis melkoinen apu päivittäisessä siisteyden ja mukavuuden ylläpidossa. Onhan se sinänsä myös hauskaa katsella, kun robotti omatoimisesti, autonomisesti liikkuu lattialla, tutkii ympäristöänsä ja tekee siitä karttaa ja kulkee sen kartan mukaan sitten siellä lattialla ja keräilee sitten pölyä. Nimenomaan minulla on tuolla myös semmoinen lakaisukone, myös sitten, joka on pelkästään vaan lakaisee lattia ja oikeastaan näiden kahden yhdistelmä toimii kaikista parhaiten. Niin, ja sitten ei se taskulähetys mihinkään ole hävennyt. Taskulähetys on avannut myös omia kanavia tuonne internetin ihmeelliseen maailmaan ja laitetaan sitten jossakin vaiheessa, kun saadaan vähän parempaa sivustoa sinne ja muutakin järjestystä aikaiseksi, niin laitetaan sinne sitten vielä linkkiä tulemaan vähän tuonnempana, mutta kiitoksia Hessulle kahvista ja pahkaisi oli loistava. Ei muuta kuin seuraavaan kertaan. Heipä hei! Hänsalaiset, niin hurjaa! Hei, kiitos Teme, mahtava meininki. Laitetaan tähän väliin tunnari. On tulevaisuus. Hessun kahvila on podcast. Te olette tulevaisuudessa. Podcasting. Music, rock and roll, technology. The number you have dialed has been changed. The new number is... Please note, the new number is... This is your favorite host, Hesse Jordan. No näinhän se on päässyt käymään, että täällä sitä ollaan vielä. Kiitos Temelle todellakin. Oli mukava, kun tulit telttailemaan tuohon Hessun kahvilan pihalle ja pääsit vähän tarinoimaan kierrätyksestä. Mielenkiintoisia. Teme on tämmöinen... mikä se on? Maker, tinker, tämmönen, joka tekee siis kaikkea tuommoista ja säätää ja vääntää ja kääntää. Taitava mies kuin Faan, sanoisi ruotsalainen. Osaa kaikenlaista ja keksii kaikenlaista, niin kuin tuossa kuulitte juuri. Hienoa hommaa. Ja ennen kaikkea myöskin ekologista meininkiä. Että oikein niin kuin täytyy sanoa, että no niin, no joo, kyllä, kyllä, älkääs nyt ihan kyllä liikaa innostuko. Otanpa tästä vähän kahveita välillä. Jäi tuossa Temen kanssa holkkipyöränä kuuntelemaan, niin kahvikohta jähtyy. Mutta joo, tällainen meininki. Siis tänään täällä Hessun kahvilassa sumuisessa Jyväskylässä, sumuisten vuorten gorillat, täällä puhuvat erilaisista asioista. Mutta suuri sähköauto ja kierrätysnumerohan tästä sitten siunaantui.
tänään se julkaistaan, tai huomenna, tai ylihuomenna, tai ensi viikolla, mikäli on se päivä, kun tämä julkaistaan, mutta minä pistän siitä tietoa kyllä sitten tulemaan internettiin. Mutta tosiaan, toi, mitähän mulla oli tuosta sähkörobotista, tai siis tuosta, mikä tämä on, pölynimurirobotista, se on muuten ollut meikällä mandoliini, niin tuota, ei käytin sitten kuitenkin tuota ilmaisua, sori. Niin meikäläisen siis ostoslistalla tai hankintalistalla todella pitkään. Siis todella pitkään. Mutta en ole sitten vieläkään hankkinut syystä, että mä en ole oikein keksinyt, että mikä niistä olisi niinku hyvä. Ja toisekseen, tai siis olen mä keksinyt Neatohan, se olisi vissiin, mutta tota, meillä on tämmöinen, miten tämä nyt sanoisi, kaksikerroksinen talo tai tämmöinen no, tämmöinen korkea, missä ei ole siis yläkertaa, vaan tämä on tämmöinen niin jännästi muutaman portaan erotuksella tämä niin kuin halli tässä, mikä on tämmöinen, mikä, sanotaanko tämmöistä joskus, en mä tiedä, miksi tämmöistä sanotaan, mutta kuitenkin tämmöinen, että ei ole yhdessä tasossa. Niin, ja huoneita on ja ennen kaikkea tavaraa ja huonekaluja ja mattoja ihan hirveästi. Niin tota, sen SEO tuli tuolta yhtäkkiä putkahti. kun se olikin itse asiassa presidentti, Paulikin presidentti, ei se ole Paulikin, kenen tekemässä, onko se Paulikin, en mä tiedä. No joo, anyway, niin en tiedä sitten, osaisiko se pujotella täällä. No sitä se ei ainakaan osaa, että se osaisi niinku yläkerrasta tulla alakertaan ja imuroida rappuset siinä vielä, vaikka niitä on kuin muutama, mutta imuroida sen mennessä. Eli pitäisi olla siis kaksi todennäköisesti. Ja sit se ei mahu tuonne sohvan alle, ei. Joo, sit se ei mahu sohvan taakse. Et se pyörisi tuolla keskilattialla. No, no niin, no joo. No se Neato osaa kans just sillä vissiin piimata ja zoomata sillä jollain laserilla sen, että se niinku tekee semmosen kartan sitä huoneesta ja sit se rupeaa jynssäämään sitä. Että varmaan just tämmönen, mitä teemme tuossa kuvas, olisi se niinku idea. Sitten mulla oli kans muuten semmonen, minkähän tekemässä oli, mä enää muista, mutta semmonen robottimoppi. Mä ostin sen joskus maitokaupasta, kun mä kävin ja hommassa oli jossain Alekorissa, mutta en tarvi, mutta ostan, koska on niin hieno. Ja tota, niin, siis se on semmonen tota, kevyt muovinen, semmonen vähän niinku sombrero tai semmonen niinku hattu, semmonen länkkärihattu, mutta ei kuitenkaan sellainen, vaan semmonen pyöree, jonka keskellä on semmonen kohouma ja reunoilla on semmonen lärppä. Ja siihen lärppään pannaan semmonen joku tota tarrallakin semmoinen niin kuin moppi niin kuin elementti, jota voi sitten vaihtaa ja niitä myydään tietysti kallilla erikseen. Ja sitten semmoinen robottipallo, lainausmerkeissä robotti, laitetaan sinne sen Stetsonin keskelle ja se pannaan sitten päälle ja pannaan sinne aika, että kauanko se jynssää. Ja sitten se lähtee randomilla menemään semmoista rataa. Se on siis semmoinen pallo, joka sisällä on joku semmoinen moottori ja joku heiluri ja se niin kuin saa itsensä liikkeelle. Ja sitten se pallo pyörii sillä sombreron keskellä ja se sombrero raahautuu sen mukana. Niin kuin, ja se moppielementti, joka on sinne tarralla laitettu, niin se sitten hieroo sen kaiken lian ja myöskön sitten itteensä. Joku semmoinen mikrokuitujuttu se varmaan oli. Aika hauska. Siinä oli ehkä se hauskuuselementti oli meikäläiselle se suurin. Se oli aika hauska kattauksen jynsäs menemään. Siis se meni ihan randomilla. Se ei ollut mitään niinku älyä. Vähän niin kuin noi, taitaa itse asiassa mennä vieläkin noi pihalla toi nurmikon leikkuu robotit niinku silleen ihan randomilla. Että ei niissä ole mitään niinku älyä. Mutta ne vaan menee niin usein, että kyllä ne väkisi osuu sitten jo aina joka paikkaan. Ja ne leikkaa niin kuin joka suuntaan. Ja siinä se varsinkin on sitten semmoinen hyvä, että ei tule semmoisia uria sinne nurmikkoon, vaan ne on tasaisesti kaunis nurmikko. Mutta joo, semmoinen oli kanssa. Toi muuten toi nurmikon leikku on kans yksi, mikä mulla on todella, siis todella kauan ollut tota niin, listalla. Enkä ole sitäkään vielä hankkinut. Damn, mulla on pitkä backlogi kaikissa hankinnoissa. Mutta siinä on taas omat syynsä. A on tietysti se, että ne maksaa ihan faan paljon. Ja toinen on sitten se, että tämä meidän piha on semmoinen aika haasteellinen. Niin kuin monessa paikassa on nurmikkoa paljon ja tota, on ylämäkeä ja on monttua ja on kaikkea. Niin se sittisontia ne olisi tuolla jossain ojassa katolla ja itkemässä sitten heti, kun sen laskisi irti. Että odotellessa sellaista vähän parempaa ja jos kohta pikkusen voisi hinnat laskeakin mielellään Husqvarnalle terveisiä, että voitte lähettää kyllä sponsorileikkurin tänne suuntaan, jos yhtään kiinnostaa. Ihan varmaan puhun siitä ja paljon ja
viljalti, mutta tota, joo, se on, se on semmoinen, että niitäkin pitäisi olla sitten ainakin kaksi. Ja nyt jos se maksaa niin kuin vähintään tonnin kappale, niin, että 2 tonnia niin kuin nurmikon leikkuuseen, niin mä oon nyt vielä ajatellut sitä ehkä tästä syystä, en tiedä, tai sitten ihan terveydellisestä syystä niin kuin kuntoiluna. Et mulla on tommonen nyt jo 12 vuotta vanha Stiga, minkä ostin, vitsi kun ostin liian hyvän leikkurin, mutta sitten kuitenkin tingin siinä, että en ottanut siihen vetoa, että se on semmoinen valurauta, että painaa ajan tuskassa se vehje, ja se on kuin kahvakuula treeni, kun sitä jynssää tuossa ylämäki alamäki aina menemään. No onneksi nyt on kohtalaisen huonosti kasvanut nurmikko viime kesinä erinäisistä syistä johtuen yleensä tästä kuivuudesta, mutta niin tota, se on vähän ollut helpompaa. Et siinä mielessä, jos olisi investoinut 2 tonnia nurmikon leikkuriin, niin en tiedä. No eihän 2 tonnia loppujen lopuksi paljon ole niin kuin nurmikon leikkuusta. Jos ajatellaan, että ostaa semmoisen ajettavan traktorin, niin sehän maksaa varmaan 4 tonnia tai jotain, en tiedä. Semmoinenkaan ei oikein sovi tähän pihaan taas. Se on, tää on liian extreme sille. Että pitäisi olla semmoinen ihmisen kaltainen humanoidirobotti, joka voisi työntää semmoista ruohonleikkuria, niin sitten se olisi niinku ehkä parhaimmillaan. Samallahan se voisi sitten tiskata ja siivota, tai noin tiskata tarvitse kuin pesukone pesee, mutta tota, niin, siivota. Et siis imurilla, siis imuroina, niin silloinhan se hoitus sekin, että ehkä jäämme odottelemaan sellaista robottia sitten, semmoista niinku kävelevää ihmisen kaltaista. Eikö se Boston Dynamics, vai mikä se nyt on, niitä hienoja robottivideoita, tuolla internetissäkin aina postailee, niin tota, mitä ne kehittelee siellä, niin nehän alkaa olla aika hyviä, nehän heittää volttia ja vaikka mitä, ja niillä on se robottikoirakin jo olemassa, mutta hinta annetaan vain pyydettäessä, että ne on ehkä enemmän kuin 2 tonnia veikkaan. No en tiedä, 2500 ainakin arvelisin. Mut joo, näin siis jotenkin tätä se odottaa tämä homma, mutta hei, todellakin kiitoksia, kun pääsitte taas tänne Paakkelsille ja kafeelle. Oli mukava jutella teidän kanssanne. Mies, joka puhuu tunnin itsekseen, niin sanoo sitten, että oli mukava jutella teidän kanssanne. Ehkä tässä on jotain, en tiedä. Mutta tota, niin olisi kiva jutella. Että laitan vaikka osoitteeseen hessunkahvila@gmail.com jotain, niin jutellaan silleen, niin kuin tiedätkö, asynkronisesti, että vaikka ääntä. Postissa se MP3 tai joku tällainen, mielellään MP3, niin se kuuluukin jostain näistä laitteista ilman hirveitä konversioita. Ja, tai sitten, no kyllä ne varmaan ne avoimetkin kodekit noissa soittimissa nykyään. Ja, tai sitten ihan tekstiä, nappylöillä. Mutta hei, se olisi mukavaa. Ei, mulla on tässä varmaan tänään sen kummempaa. Hei, tota, niin katsellaan sitä hommaa. Tää oli tämmönen juttu tällä kertaa. Palataan asiaan. Kiva, kun pääsit. Heipä hei, minä olen Hessu Järvinen ja tämä on Hessun kahvila. Tää taisi olla 218 muistaakseni. No joku sellainen. Heippa! Moi! Täällä puhuu Urho Kekkonen. Minä kuuntelen Hessun kahvilaa. Kekkonen. Hessu has left the building. Join us next week with new exciting stories.